No niin, mä oon mies Joni tässä moro. Käympä tässä videolla vähän läpi, että joku jännittää kisaatko. Nyt on tosiaan, tänään on 13. lokakuuta. Kuukauden päästä on kisat Floridassa, Miamissa, OSG:n voimiesten MX-80 kilon sarjan MM-kisat tosiaan. Ja puntari on oikeastaan 4 viikon päässä tästä hetkestä. Käytännössä 3 viikkoa enää niin kuin treenejä. Viimeinen viikko käytännössä sitten vähän niin kuin levätään ja matkustamiseen ynnä muita. Mut jännittää kyllä kisat, niin periaatteessa listasin tähän läppärille muutaman kohan, mitä vois käydä läpi, niin ei sinänsä vielä jännitä, mutta asioita mitä ottaa huomioon, niin matkustus on tietenkin iso asia itellä. En ole ikinä käynyt Amerikassa asti noin kaukana. Eurooppa on niin kuin tutumpaa, mutta en ole niin kuin tolleen noin kaukana. Mä en ihan mielellä me käynkin Amerikassa, että se on niin kuin sillä, vaikka mulla on mahdollisuus myös viikkoviin, kun sen jälkeen vielä olla siellä vähän niin kuin lomalla, mutta jotenkin sitä ei vielä ajattele sitä lomaa hetkeä tai edes sitä kisahetkeä vielä tässä vaiheessa. Näinkin sitä vaan keskittyy näihin viimeisiin reineihin kuitenkin. Oman mausteen tuohon matkustamiseen myös tuo, kun mulla on nyt painoveto, todennäköisesti elämäni isoin painonveto tulossa. Eli semmonen 86,7 niin tänä aamuna paino. 86 keskiarvo, 86,5 jos on vaikka keskiarvo. Siitä pitäisi raapassa sinne 80,8, niin se on semmonen 6 kiloa. Mitä ottaa pois käytännössä viikon aikana. Tulee olemaan tiukka varmasti ja matkustaminen omaa mausti siihen vielä, kun ei ole kotona. Mutta taas toisaalta tiedän, että tun onnistumaan siinä. On aika itse varma siinä mielessä, että on muistaakseni joskus 5 kiloa ottanutkin. Mutta taas toisaalta se, että tuleeko se vaikuttamaan suorituksiin, niin tuleeko vaikka kramppeja tai saako ladattua itseä täytin tai muuta, niin sitten se niin mietityttää eniten tässä painonvedossa. Kalotin vahvimpaahan nyt on ehkä niin kilo tai 2 enemmän mitä kalotin vahvimpaan, mutta kalotin vahvimpaan se lähti todella helposti sen paino, eli jostakin 85-84,5 lähettiin, nyt on tosiaan 2 kiloa enemmän. Niin. Mutta se lähti helposti, kalotin vahvimpaan meni jopa alle sen rajaan. Et se niin on tommonen oma asia, mutta se on osa tätä urheilua. Se lataaminenkin vähän mietityttää, tankkaaminen siihen. Tiedän, että monet esimerkiksi käyttää IV-tä, eli laittaa niin ihan tippaa itsensä. Niin sekin on varmasti hyödyllistä, mutta ollaan niin Amerikassa ja muita, niin tosi vaikeita. Mä oon myös tehnyt painovetoa joskus, missä mä käytin ulosuslääkkeen ja tyhjensin suolen. Sitä ei kannata tehdä ainakaan itselle. Jotakin pientä laksatiiviä voisi nyt ottaa mausteeksi, mutta tämä pitää vielä miettiä itselle tämä asia, että miten se niin tuo painonveto. Saunapuku mulla on olemassa, eli semmoinen lämmin tai semmoinen puku, mikä auttaa hikoiluun ja näin poispäin. Suurin pelko tässä on se, että mitä jos mä en onnistukaan, vaikka mä itse varmasti sanon, että tuun onnistun painonvedossa, mitä jos ei lähekkää sen paino pois. Se on niin se suurin pelko tässä, että sittenhän mä pääsen kilpailemaan, että se on niin kuin semmoinen. Niin iso pettymys olisi, todella iso pettymys, valtava pettymys, sitä ei voi niin sanoa kuvaillakaan. Jos näin pääsisi käymään, sinne asti matkustaa, kaikki yhteistyökumppanit, kaikki, niin se olisi liian iso pala itselleen. Sillä mä oon sitä vähän ressannutkin tätä painoa ja pitänyt sen oikeastaan tuossa 86 pinnassa. Mutta toisaalta isot kisat tulossa todennäköisesti niin yksi maailman niin isoimmista ja parhaimmista, missä maailman parhaimmat tulee sinne, niin periaatteessa ei ole painetta kumminkin kuin ekaa kertaa, tai oikeastaan mun ensimmäinen kisa vuosi suomenmieslajeissa. Niin ei siinä mielessä ole painetta, ei ole niin ennakkosuosikin painetta ja muita. Mutta en mä niin kieltä sitä ole sillä niin ottanut painetta, että mun olisi niin pakko menestyä, muuta kuin itselle henkilökohtaisesti se paine. Eli on niin halu menestyä, että todella kova halu päästä sinne top 10 joukkoon tosiaan. 3 päivästä kisat, 2 ensimmäistä päivää karsii. 44 kilpailijaa ilmoittautunut, 10 parasta menneen pisteiden perusteella sitten 3. päivään eli finaalipäivään. Sinne mä haluan sinne top 10, mutta tää on niin rohkea tavoite, että se voi kostautua, mutta pitää olla myös sellaisia tavoitteita, mistä ei ole varma, että tuleeko ne onnistumaan. Mitä vaan voi tapahtua, koska seuraava kohta on sekin, että mulla on niin kova nälkä niin kuin haluan menestyä tässä, että oikeasti mä haluan niin kuin sitä on vaikea vaan selittää semmoiselle ehkä. Tiedän, että muutkin, jotka määrätietoisesti urheille, niin se on niin kuin kova nälkä. Niin kuin se vaan niin kuin sun ajatukset pyörii niin siinä tietyssä asiassa ja se, niin kuin, se on vaikea kuvailla, mutta on niin kova halu siihen niin kuin tavallaan menestykseen. Vaikka eihän tuo, niin kuin, jos niin kuin miettii objektiivista ja tarkastelee vähän kauempaa tätä asiaa, niin
alkaa miettiä vaikka jotakin tämmöistä urheilua tai muutakin, niin eihän mitään, tai on, että mitä sillä on väliä. Ja sillä, on, sillä periaatteessa on mitään väliä tai merkitystä elämässä ylipäätänsä. Onko sä ensimmäinen vai onko sä siellä 44? Ei sillä niin kuin tavallaan ole niin kuin väliä. Et siihen mä oon periaatteessa tyytyväinen, vai onko, en tiedä. Jos mä annoin kaikki, niin mä tein täysin niin hyvät suoritukset, kun mä ikinä pystyn ja olisin silti vaikka 25. Niin olisin varmaan silti tyytyväinen, jos mä tiedän, että mä enempää en pystynyt. Mutta tähän mennessä mun kisoissa on aina tullut semmosia mokia. En tiedä, tuleeko ikinä niin puhasta kissaa, ei ole vielä ikinä tähän elämässäni tullut edes voimannoston puolella. Että olisin on ollut täysin tyytyväinen, että nyt meni niinku just niin kuin suunnitelma. Eikö hetkinen, ensimmäiset penkkikisat ikinä, niin tämä kävin 19-vuotiaana, siitä on nyt on jo kohta 10 vuotta. 2014, muistaakseni. Niin se tuota... Se meni kyllä nappiin, meni just niin kuin suunnittelin, mutta anyways. Nälkä on kovaa. Nyt alkaa viimeiset 3 viikon loppurutistusreeniä osalta. Seuraavat reenit on Kokkolassa tuossa lokakuussa 15. päivä. Mitä viikonloppua otan innolla? Nyt on vaan vähän paikat sen verran jumissa, että saapa nähdä miten reenit siellä kulkee, mutta tavoite on siellä kovasti reenata. 3 päivää saa kumminkin nyt totaalilepoaineista ja Kokkola, että saadaan vähän niin paikkoja palauteltua ja kroppaa vähän fressiksi tähän viimeisen 3 viikon loppurutistukseen. Ja oikein luo tässä vähän 6 aallon, niin alkaa sanat menneen sekaisin. Mutta tuota, joo, eikä, siinä hyvä fiilis. Se oli muutamia kohtia matkustusta, painonvetoa, isot kisat, haluu menestyä, joko vaan nälkä. Ja viimeiset 3 viikon loppurutistus lähtee, josta myös tulee videota tänne. Näin poispäin. Ja eilen soitteli Lapin kansasta toimittaja ja tekee kans jonkun jutun tuota niin minusta, niin se tulee kuvailemaan vähän reenejä. Mä en tiedä se, että missä kuvaa tai mä en yhtä, että missä kuvaa, kun mä reenaan vähän missä milloinkin tuo Kemisatorniossa Oulussa kotona. Niin, Rovaniemelläkin joskus, niin tuota, mä oon sanonut, että tukee mä tässä tuossa ja Appiukon tykönen, joka on mun yksi sponsori, Markenus Ehepuola, niin tuota, tukee mä siinä mulla on reeniväline, niin katsotaan minkälaista juttua tulee sitten. Tulee tuossa maanantaina 17. päivä kuvaan, mutta se nyt oli tämmönen ohimenevä kommentti, tuli vaan sitä reeneistä mieleen, mutta ei mitään, joku tätä videosta tykkäsi, tilaa kanavaa, jos et vielä tilannut, ja palataan ensi videolla ja seuraa mun matkaa kohti MMX-luja. Moi!